Oi maamme Suomi voittanut on jääkiekon maailmanmestaruuden alle 20-vuotiaissa miesten sarjassa. Kyllä, täällä Suomi pojat porot pisti menevään niin sanotaan, vaikka Suomen kansaseläinkin onkin leijona ja muuta, mutta katso, se on niin kuin, vähän niin kuin porosymbolisesta kylmästä pohjoisesta suomalaisesta ja pisti menemään. Kato, eksotiikka kunnia, kyllä se on mahtavaa, kun lähdetään Suomi. Voitte onnittelut kaikille suomalaisille, Suomelle ja kaikille, jotka jääkiekosta tykkää kansainvälisesti. Mutta muistakaa myös, että kiitos myös Amerikan. Nimimerkki on Ankelsan peitto, että Amerikan hattuun päässä. Vaikka Suomi on ehdottomasti mun leipimaa, totta kai. Mun Amerikka on hyvänä kakkosena. Amerikassa on paljon asioita, mitkä arvostan. Jos se kesä Suomi on paljon, se on sekin paljon Amerikka. Niin kuule, kiitos kuule Amerikkaan. Se koko matsi, kato, pistitte kuule, thank you.